näyttelemistä ei pidetty tietenkään huonona ilmiönä, vaan se oli oikein hyvä tällainen luonnollinen tapa olla maailmassa ja olla Jumalan luomana ihmisenä. Mutta jo tuolloin näyttämön taide oli läheisessä yhteydessä tällaiseen vapaaseen etiikkaan, ja tästä syystä usein myös kirkkoisät suhtautuvat vähän varauksellisesti aikansa näyttämön taiteeseen. Taide ja myöskin elokuva heijastaa ihmisen arvoja ja tulkintoja maailmasta. Tämä pätee myöskin suomalaiseen elokuvaan. Kävin lyhyesti läpi noita otsikoita, mitä on ollut suomalaisilla elokuvilla. Olen myöskin katsonutkin useita elokuvia ja totesin, että alusta lähtien on uskonnolliset aiheet ja tällainen kysymys perimmäisistä asioista ollut läsnä suomalaisessa elokuvassa. Ja edelleenkin esimerkiksi Klaus Härön elokuva Postia pappi Jaakobille on saanut sellaisen vastaanoton, että tämä osoittaa, että edelleenkin tällaiset Jumalan suhteeseen liittyvät kysymykset askarruttavat Suomen suurta yleisöä. Voidaankin sanoa myös näin, että taide ja erityisesti tämän päivän teemaan liittyen elokuva ovat läheistä sukua uskonnon kanssa. Molemmissa pohditaan ihmisen perimmäisiä kysymyksiä olemassaolosta ja moraalista. Kuka on ihminen? Kuka on Jumala? Mitä Jumala odottaa meiltä ihmisiltä? Joo, taitavilmit pyörii aina puolelle ja tasalle tunnille, että ne on tuossa viereisessä taidetalossa. Vai mikähän sen talon nimi on? Ei näe tänne asti, mutta tuossa kuitenkin. Oikealla. Taidetalo oikein meni. Oi, sieltä tulee tämmönen nuori. Nuori komia mies tulee. Mitä meille tuota, niin tämä avaajaispukkeen. Niin, olkaapa kuulolla. No niin, hyvä Viljanpäivän väki, oli sen verran positiivisia tuntoja nostettava spiikkaus tänne lavalle, että piti kyllä ihan kiitokseksi halata. Tämmöisessä paikassa, jossa nyt olemme, niin tulee eittämättä mieleen perinteet ja historia. Ja jos ajattelee sitä, että mitä tarkoittaa perinteiden ja perinteiden siirtäminen sukupolvelta toiselle, niin sehän tarkoittaa tärkeiden asioiden, arvojen, hyvien toimintatapojen siirtämistä, niiden jatkumista sukupolvelta toiselle ulottuvassa ketjussa. On tärkeää, että historia ja perinteet tunnetaan. Sellainen kansakunta, joka haluaa tulevaisuutta rakentaa, niin sen on tunnettava menneisyys. Menneisyystuntien voidaan rakentaa tässä hetkessä tulevaisuutta. Näin syksyllä vietämme nyt Viljan päivää, niin on hyvä hetkeksi aikaa pysähtyä miettimään, mikä merkitys kesällä ja kesällä saatavalla luonnon sadolla on meille ihmisille. Tässä vaiheessa tilanne pitäisi olla sellainen, että talvea varten luonnon antamat antimet on kerätty talteen ja niillä varastoilla sitten talvi eletään, kunnes taas uusi kasvukausi koittaa. Kasvu on tärkeää. Kasvu on ehkä tällä hetkellä sellainen, tai sitä voisi miettiä hieman toisestakin näkökulmasta, erityisesti kun tämä luonnon aikaansaama kasvu erilaisten sääilmiöiden vuoksi tänä kesänä on ollut hieman, voisi sanoa, puutteellista. Sato kaikilta osin ei varmasti ole sellainen, miten
viljelijät ovat toivoneet ja odottaneet.